Noi. Tää on aika jännä, että me tehtiin tämä tälle, tämä meidän teippihomma. Joka toinen on noinpa, joka toinen. Ei tarvitse miettiä, että kumminkaan päin teippiä. Tuossa on muuten vanha homma ja teippi, mutta myöhän ruvetaan pikkuhiljaa siirtymään kaikissa. Mihinkä me ruvetaan siirtymään? Kemu, kertamusta, joupet.com, panchai. Ja aika hyvä mainos on, mutta kun tuota laittelua laatikoihin ja kaikkea muun. Ja... Kyllä lähtee. Tuo voi vaikka leikata pala ja laittaa vaikka ohtaan kiinni. Katsotaan toinen. Kato. Tässä pitää kaahtua kyllä suuri. Niin. Panchai. Joo, minun ei tarvitse tapuointia.